tulee persikkapyllyjä, villejä silmiä, kapeita ranteita, kipeitä lanteita. Ja vaikka me kerrotaankin tarinaa kaartilaisista sotilaista, niin me ei kerrota niin kuin sotilaiden tarinaa, vaan me kerrotaan niiden ihmisten tarinaa, niiden tyttöjen ja naisten tarinaa, jotka rupes sotilaiksi. Jotka olivat lähes lapsia, jossa niin. On se niin kuin liikuttava puoli, että osalle siihen varmasti sisältyi aatetta ja tietoisuutta ja älyllistä paloa, mutta suurelle osalle myös nuoruuden intohimoa ja heittäytymistä virtaan, tempautumista mukaan ajassa. Ne on samaistuttavia tytöt, joille tapahtuu asioita, jotka olisivat mahdollisia ja ovat mahdollisia tänä päivänä eri puolella maailmaa, joka tekee siitä myös niin kuin tietyllä lailla hurjan ja traagisen ja kysymyksiä herättävän, että miten se on mahdollista edelleen maailmassa. Ja sitten tietenkin, että se on oikeasti tapahtunut Tampereen. Niin, totta kai se. Että sillä tavalla se koskee kaikkia tamperelaisia ja niitä ihmisiä, jotka asuu täällä. Totta kai ne on myös niin kuin mun kommentteja näihin tapahtumiin ja tähän storyin, mikä siinä on. Ja sen takia, ja jopa sitä korostaakseni, niin mä oon yrittänyt kirjoittaa sillä tavalla, että se on modernin kuulosta. Ja että se ei ole mitään, ei tehdä mitään epookkia myöskään niin kuin laululyriikassa. Oikeastaan nyt tämän 9 vuotta, kohta 10 vuotta, mä oon sitä aihetta tutkinut. Ja jo silloin siis tämä Veriruusut-romaani oli musta vaikuttava ja innostava ajatus, että siinä on niin hyviä storeja, että niistä olisi, tai mun ajatus musikaalista ylipäätään on se, että musikaalin storin täytyy olla todella vahva. Se on niin kohottunut laji ja niin suuren työn alla, että storipohjan pitää olla kova ja siitä asti se zoomi tähän on ollut. Ja toki siis se, että storin on oltava hyvä, mutta myös koskettava. Siinä on oltava ne kaikki ja ne ihmiset todellisia.